Tämä on Konna TV, rikosaiheinen ajankohtaisohjelma. Tervetuloa mukaan aina lomaviikonloppuksi. Aloitamme talousrikosuutisella. Konna TV:n kenttätutkimuksen mukaan rakennusalan kuittikauppa toipuu lomasta kovaa vauhtia. Useat pääkaupunkiseudun toimistotarvikeliikkeet ovat todenneet kopiopaperin menekin äkillisen nousun. Konna TV:n oma kuittikauppa on seuraavaksi Xerox-indeksi, jäi viime kuussa kymmeniä riisejä plussalle. Kuittikauppa elvyttää erityisesti virolaispulvaanien kasvava saatavuus. Ja henkilökohtaista palstan uusi ilmoitus. Arka ensikertalainen etsii sellikaverikseen pienimunaista nimimiestä. Vastaukset Konna TV:n toimitukseen. Kuoreen merkintä Tapani Yli-Saunamäki. Seuraavaksi sähköuutisiin. Tiedote Kontula-Vesala-alueelle. Pietarin poikien peritaksin tilausnumeri on vaihtunut. Uusi prepaid on vanha plus 37 miinus Sergeen vankinumero. Sunnuntaina 16.1. palasi lomavanki E-Hyttikeula sörkkää vuorokauden poistumislomaltaan. Hivakan kerran. Yösellin ja huolellisessa vetokokeessa kaman todettiin aiheuttavan etupäässä vitutusta ja maitoallergikoille ilmavaivoja. Konna TV:n toimituksen veikkaus on, että perästä kuuluu ja mailla lausu. Siviilien palkat ovat pankkitileillä taas tulevana perjantaina. Lisäksi Vuosaaren Samaani povaa pääkaupunkiseudulle hyviä keikkakeliä. Luvassa on kevyttä, jäljet peittävää lumisadetta ja APC:llä on 3 pullaa kahden hinnalla. Joten viikonloppuna on oiva mahdollisuus tasoittaa tuloeroja. Jatkamme huumeiden katukauppatiedotuksella. Pirja on kaupan koko Suomen alueella kohtuullisesti. Hinnat vaihtelevat etelän 25-30 euroon, aina pohjoisen lähes 40 euron grammahintaan. Laatu on enimmäkseen heikkoa tai melko heikkoa. Idästä on perjantaiksi saapumassa suuri pirilasti, joka läpipäästessään parantaa laatutasoa koko Itä-Suomen alueella. Sisämaahan levitessään sen laatu kuitenkin jo heikkenee oleellisesti. Varoitukset kokkelin ylihinnoittelusta ovat voimassa Länsirannikolla sekä erityisesti pohjoisen hiihtokeskuksessa. Palauteosiossa eräs vakikatsojamme kirjoittaa: Vitu, te oot parasta. Vitu, teres Pekka Kanelma kestää. Ja toimitus lähettää Pekalle terveiset. Hyvä Pekka, fuck dysleksia. Loppuun vielä pakollinen neekerivitsi. Mistä tuntee somali homo? Sen 14-vuotias sisko on vielä neitsyt. Tässä kaikki tällä kertaa. Ei muuta kuin keikka onnea sekä kevyitä kakkuja. Ja hei, muistakaa, toisten autolla pääsee ja ottamalla saa.
tästä. Hei, pyörii. Häh? Kuuliks se vito härhä, tää pyörii? Pyörii! Oh yeah! Tervetuloa Konna TV:n pariin. Aloitamme paljastusuutisella. Suomeen on syntynyt kaksi uutta rikollisjärjestöä. Tyyny ja Lakanavainaan Timi on perustanut rikollisen ravikerhon, joka kulkee nimellä HC Hummani Hei. Ja sen lisäksi KRP:n valeostovasikat ovat perustaneet MC Mämme kertoo niskälle. Politiikka-osio. Konna TV:n ehdokas tulevaksi oikeusministeriksi on Veltto Virtanen. Kari Rajamäen ehdokkuuden ehdoksi Konna TV esittää mielentilatutkimusta Niuvonniemessä. Poliisiuutisia. Viimeaikaisten kiusaussyytösten valossa Konna TV ehdottaa, että Supon ylin johto pannaan välitunnin ajaksi nurkkaan seisomaan. Sukupuolineutraalin parisuhteen hengessä Konna TV esittää, että poliisin partioautojen vakiovarusteeseen lisätään retkipatja. Talousrikosuutisia. Juoksukaljan ja juoksupensan hinnan kehitys on pysynyt kohtuullisena. Hinta on noussut vain hitaille. Nokian kurssista sen verran, että naapurin nimiin otettu kytkyliittymä on edelleen kannattava sijoitus. Sähköuutisia. Jätkäsaaran satamaltaan pohjasta on löydetty poliisin vanha tuttu Kontulan Masa kettinkiin kietoutuneena. Poliisi epäilee alamaailman väliä selvittelyä. Konna TV:llä on asiasta sisäpiirin tietoa. Masa kuoli ahneuteen, varasti enemmän kuin jaksoi uudessa kantaa. Konna TV myöntää vakikatsojilleen 100 kuvallista avustajakorttia. Kortista on apua, mikäli kärry käy. Näytätte sitä ja sanotte, että ette suinkaan ollut varkaissa, vaan suoritatte Konna TV:n lukuun kenttätutkimusta. Hakemukset ja muu palaute osoitteeseen tv.konna@gmail.com. Kiitos. Seuraavasta Iisirististä netottiin 3 tonnia pöydän alta. Tässä Suomen kuumin kalenteri sopii jokaisen sellin seinälle muistuttamaan siitä, että siviilissä on ihanaa. Konna TV:n ammattikoulu. Oppitunti 1. Mielentilatutkimus. Sananselitystestissä tulee välttää seuraavia sanapareja. Mummo, käsilaukku. Auto, ruuvimeisseli. Kioski, puukko. Postimerkki,
LSD. Ja loput tekstimuodossa. Konna TV:n keikkavälitys ilmoittaa. Hyvin sisään ajettu naismuuli etsii salakuljetettavaa. Lastiruuman tilavuus noin 0,5 kiloa. Korjaus viime viikon uutiseen. Tiedotusupseeri Tutti Paajanen ilmoitti Konna TV:lle, että MC Mämen kertoo niskälle ei ole moottoripyöräkerho, vaan sähkömopoklubi. Tämä jätkä lähtee nytten, kun on kamaa. Siinä nyt vittu sinne chatin puolelle. Soiko Snellmankaan, mitä kuvallaan saa? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left, cause I've been blasting and laughing. Tervetuloa Konna TV:n aloisen pariin. Viranomaisten valvontatoimien johdosta olemme siirtyneet uusiin tiloihin. Eikö sä nyt vittu saa sitä hiljaiseksi? Uusien tilojen etu on se, että nyt on näiltä seiniltä leikattu korvat ja vähän muutakin. Ja takaisin lähetyksen pariin. Amerikasta on Suomeen rantautunut huolestuttava trendi. Säälin kerjääminen keikalla. Seuraava insertti sisältää materiaalia, joka järkyttää jokaista vähänkään paatunutta konnaa. A very polite robber is facing charges for holding up a store in Seattle. Take a look at this. Surveillance video from Saturday shows the man pulling out a gun and asking the clerk very nicely for the money in the cash register, even apologizing. If you do me a favor, yes. Would you empty that till for me, please? Put it right here. And I really am sorry to have to do this. Meillä on Konna TV:ssä haastattelussa Suomen ensimmäinen kohtereis rosvo, Stiku. Terve, Stiku. Terve. Sä oot vissiin aika aloittelija näissä Konnan hommissa. No niin, olen. Kuulin, että sun ensimmäinen keikka oli taksiryöstö. Kyllä. Olit sitten antanut osa rahoista kuskille takaisin. No joo. Ja vielä pyytänyt anteeksi. Niin. No onko sulla mitään selitystä? Ei, mulla oikeastaan. No oma tutuko kolokutti? No vähän kyllä joo. Vitu on amatööri. Sano nyt vielä, että sä menit selvin päin keikalla. No niinhän mä menin. No eikä näytänyt selvin päin tehdä, se on niinku ihan perusjuttu. En mä oikein ajatellu. Et ajatellu? No ei sun pidäkään ajatella. Sun pitää tehdä, sun pitää ottaa, sun pitää viedä. Ei muuta kuin mailaa päähän ja lompakko kantoon, ei tässä mitään ajatella. Niin kai sit. Jos enää perushommat rupeaa mennä jakeluun, niin se on ihan sama hakea verokortti ja mennä päivä töihin. Mikä nyt sentään? No ala vetää sitä kamaa tai sitten lähde kokeilemaan tuota turvaliiviä, joko se sopis. Valtamedian tietojen mukaan oikeusasiamies moittii poliisimiestä
joka poisti moottoripyörän jengiläisen yleisötilaisuudesta jengiliivien vuoksi. Konna TV:n tietojen mukaan kyseessä on väärinkäsitys. Kyseinen poliisimies kärsii lukihäiriöstä. Myöhemmin laitoksella todettiin, että poliisimiehen takavarikoimissa toppaliiveissä ei lukenutkaan Hells Angels, vaan Helly Hansen. Pääkaupunkiseudun rakennusliikkeiden hankintapäälliköt ovat ottaneet ilolla vastaan uutisen siitä, että Viro liittyi euroalueeseen. Jatkossa lahjusrahoilla voi ostaa persettä myös Suomen puolelta. Poliisi pyytää kuopiolaisilta vihjeitä jänispukuisen hurjastelijan olinpaikasta. Konna TV puolestaan pyytää kaikkia naispuolisia kaksipyöräisten ja nelijalkaisten ystäviä antamaan prätkää kanille pesää, jotta saadaan lisää kaneja liikenteeseen. Konna TV:n auttavan puhelin Konna puhelimessa. No se on Lare tässä, terve. Terve. Kauanko akku kestää? Mikä akku? No auton akku. Mikä auto? No kun me keikattiin tuossa Kontulasta Nissania ja työnnettiin se kolera altaaseen ja tajuttiin, että perhänä meillä taisi jäädä valot päälle. Oliks lyhyet vai pitkät? Pitkät tietenkin. No mites mankka, jääkö se päälle? No taisi jäädä sekin vielä päälle. Oi poikki. Oliks teillä hanskat? No, kyllä me vissi oli jo. Oli se kädessä? Oli, ne kai kädessäkin. No vittuks te siellä enää seisotte? Lähtekää menee. No hei, niin me tehdäänkin. Hei, kiitti paljon. Moi. Hyvä Lare.